Moi, mä oon Salla. Mä oon Jesse. Matias Yritys. Mun nimi on Jenna-Riikka. Lotta. Moi, mä oon Aro-Karin. Olen tähän avarettiin, koska siellä on semmoinen linja kuin sports management. Tää on liikunta-ala. Mä oon aina tykännyt liikunnasta. Ja mä oon ainakin sanonut liikunta-ala ja kansainvälistyä, ja tää vaikutti semmoselta hyvältä opiskeluvaihtoehdolta just mulle. Mä oon aina haaveillut opiskelevani ulkomailla. Mä haluan opiskella ulkomailla, niin tää oli jotenkin tosi hyvä semmonen kompo kaikkea, mitä mä halusin. Täällä on niin paljon vaihtoehtoja, että sen takia ihan tänne. Averet on vaan sellainen tapa, jolla mä voin toteuttaa itteeni parhaiten. Kysymys, aiotko jäädä Amerikkaan töihin? Mä haluaisin kyllä jäädä. No kyllä mä haluaisin jäädä Amerikkaan töihin, mut kyllä mä oon avoin niinku kaikille vaihtoehdoille. Toivottavasti pääsen Amerikkaan jäämään töihin. Ehdottomasti haluan NBA-seuran toiminnanjohtajaksi. Eli se olisi iso tavoite. Haaste. Saatko seisten silmät kiinni etusormen nenään? Entä kyykyssä? Onks tää spotti? Sano nopeasti, which switch the Swiss wristwatches. Sano nopeasti. Sano nopeasti. Ei halua! Sano itse. Which the Swiss wristwatches. Hei, nyt oli haaste. Se on tuoli. Vaikka vettiin kuperkeita siitä alta. Pystyn säpäin.